Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuus elokuvasta vlogin pariin. Tänään käsitellään suomalaista toimintaelokuvaa vuodelta 1993, Aleksi Mäkelän debyyttiohjausta Romanovin kivet. Tähän heti alkuun pieni disclaimer. Tämä video ei tule todellakaan olemaan millään tapaa objektiivinen. Mä oon nähnyt tämän leffan ensimmäistä kertaa 95 tai 96, jolloin mä oon ollut 12-13-vuotias. Ja mun on mahdoton käsitellä tätä leffaa objektiivisesti, siis täysin mahdotonta. Mutta tämä leffa on tosiaan startas siitä, että Spede aikoinaan oli halunnut tehdä suomalaisen toimintaleffan, tai itse asiassa agenttielokuvan, suomalainen James Bond. Ja siihen sitten oli ensimmäisenä valikoitunut pääosan esittäjäksi Santeri Kinnunen ja Samuli Edelman, tai ainakin näitä oli ilmeisesti niin kuin kysytty siinä ensimmäisenä, ja sitten heidän kaverinsa Aleksi Mäkelä oli sitten päätynyt ohjaajaksi, ja siis nämä jäbät oli tyyliin 23-24-vuotiaita silloin, kun tämä leffa on kuvattu, ja Spede oli vaan niin kuin siis lyönyt rahaa tyyliin kouraa ja sanonut, että hei, tehkää vitun hyvä leffa, että te varmasti tiedätte, että minkälainen niin kuin elokuvan tämmöisen leffan pitää olla, että hän ei puutu sisältöön. Siis miettikää oikeasti mikä mahdollisuus. Ja no toisaalta tämä elokuva on kuitenkin, siitä niin kuin näkee, että tämä on 23-24-vuotiaiden jäbien tekemä. Tämä on aika naivi. Tämä apinoi selkeästi suuren maailman meininkiä. Itse asiassa suomalaisissa arvosteluissa, mitä mä oon lukenut, niin sanotaan, että apinoidaan Amerikan meininkiä, mutta mä kyllä väittäisin, että mä näen tässä paljon enemmän John Woota itse asiassa kuin jenkkimeininkiä tai sen aikaista niin kuin jenkkimeininkiä. Että kyllä väittäisin, että siellä on hardboiledia ja killeria katsottu kyllä niin kuin silmäkovana. No, lopputulos on se mun mielestä oikein mainio ja semmoinen niin kuin rullaava toimintaelokuva. Ei tämä tietenkään täydellinen ole, mutta ehkä vähän semmoinen naivi, ja mä ymmärrän täysin, että tämä ei niin kuin suureen yleisöön sillä tavalla iskenyt. Tämän itse asiassa kohdeyleisö on nimenomaan ne 12-13-vuotiaat, ehkä vähän vanhemmatkin, ehkä vähän nuoremmat pojat etenkin, tai tämmöiset toimintaelokuvien dikkarit. Sinällään ehkä niin kuin harmi, että tämä oli saanut K16 leiman, eli niin kuin suurin osa kohdeyleisöstä ei päässyt leffateatteriin tätä katsomaan. Mutta mistä Romanovin kivet sitten kertoo, niin tässä on tosiaan Santeri Kinnusen esittämä Toni ja Samuli Edelmanin esittämä Patrik, jotka on tämmöisiä pikkurikollisia, jotka työskentelevät sitten tämmöiselle Roivas-nimiselle tyypille. Tässä on niin kuin tosi paljon otettu semmoista amerikkalaista mallia, että tämä Roivas on just semmoinen jossain toimistossa puku päällä oleva sikaria poltteleva gangsteripomo, ja sitten taas Patrik ja Toni on sitten semmoisia tyyppejä, jotka tekee sitten sen likaisen työn, pyssyt paukkuen ja näin. Patrik haluaisi hoitaa hommat ammattimaisesti ja rauhallisesti, ja sitten taas tämä Toni, no, on taas sitten päinvastainen, että se aina saa hyviä ideoita ja sen takia sitten joudutaan ongelmiin, ja nämä pääkaksikko sitten myös törmäyskurssille. Nehän ei niin kuin tavallaan tunne varsinaisesti tämän leffan alussa. Ja sitten kun tämä Roivas haluaa nämä molemmat jätkät pois pelistä ja tekee diilin Romanovin kivistä, eli venäläiset tyypit tuo tämmöisiä niin kuin jalokiviä Suomeen, niin Roivas lähettää Tonin ja Patrikin tekemään diiliä venäläisten kanssa, mutta he huomaavat, että tämän koko homman idea itse asiassa on se, että Roivas saa tapatettua tämän Tonin ja Patrikin, mutta epäonnistuu siinä. Ja sitten 2 vuotta myöhemmin Toni ja Patrik kostaa Roivakselle oikeastaan niin kuin jokaisella mahdollisella tavalla, minkä he vain keksivät. Eli vie ensin rahaa kasinolla niin kuin huijaamalla, ja sitten tämä Patrik vielä käy nussimassa sen naisystävää, ja Toni vielä vähän niin kuin puoliksi kaappaa tämän Roivaksen tyttären, ja loppu onkin sitten vaan taka-ajoa ja actionia. Kuten sanoin, niin itse nautin kyllä tästä leffasta todella paljon. Eihän tämä nyt mitenkään maata mullistava ole, ja itse asiassa tämä leffan tarina tai juoni on kanssa niin kuin monta kertaa nähty ja paremmin tehty kyllä tuolla rapakon takana, mutta
Mutta jotenkin niin kun tässä on oikealla tavalla semmoista hyvää veijarimaista pilkettä silmäkulmassa ja nimenomaan sitä Amerikan meininkiä, jota itse asiassa suomalaisissa leffoissa ei ollut pahemmin kyllä nähty aikaisemmin. Ja mun mielestä niin kun Samuli Edelman ja Santeri Kinnunen, jotka on tämän leffan niin kun kantava voima, niin heidän välillään on ihan mahtava kemia. Ja mä tykkään katsoa, miten Tonista ja Patrikista pikkuhiljaa hioutuu oikeasti niin kuin hyviä ystäviä, jotka sitten on niin kuin valmiita vaarantamaan oman nahkansa toisen puolesta. Ja no, tämä on toimintaelokuva, niin mun mielestä toimintakohtaukset on ihan jees, ihan jees. Siis toki voisi olla paljon upeampiakin, mutta tämä on lama-ajan Suomea, jotenka sanotaan, että näin, että paljon enempää ei voisi vaatia. Esimerkiksi se alkukohtaus, mikä on kuvattu jossain tehtaalla tai varastolla, niin se on mun mielestä ihan siisti. Toki tässä on tosi paljon semmoisia naiveja juttuja, esimerkiksi tämä Santeri Kinnusen tappelukohtaus siellä jossain varaston yläkerskossa on, hei, tiedätkö paljon kelloa, ja sitten tyyppi tönäsee sitä, niin sitten, vittu, tee vielä toi kerran, ja sitten kun se äijä tönäsee uudestaan tätä Santeri Kinnusen esittämää Tonia, niin sen jälkeen aletaan vetää hand-to-hand fightia. Ja tota, niin, siis niin kuin tosi kliseistä meininkiä ja ehkä vähän, mä sanoin, että juustosta. Joku voisi sanoa kornia tai noloa, mä sanoin, että juustosta. Mutta vähän semmoista, että se ei ehkä ihan istu tähän suomalaiseen meininkiin. On vähän yritetty liikaa olla sitä Amerikkaa, mutta mun mielestä se on myös tämän leffan suola. Ja tässä on niin kuin monta semmoista replaa, jotka on jotenkin kaikki itse asiassa Santeri Kinnusen hahmolla, tällä Tonilla, jotka on tosi kummallisia. Ne on varmaan ollut niin kuin tekijöiden mielestä silloin tosi hauskoja ja hyviä, mutta tota, niin ne ainakin nyt kuulostaa meikäläisen korvaan jotenkin tosi koomisilta. Esimerkiksi just tämä, että kun tämä Kari-Pekka Toivosen esittämä Valto on silleen, huutaa siinä, että jumalauta, onko sun pakko niin kuin repii mut aina mukaan kaikkiin näihin paskaoihin ja niin kuin, että vittu, hän melkein kuolee ja näin, niin sitten tämä Toni huutaa sille jotenkin, että jos ei meno kelpaa, niin vittu, pysää tai jää pois, ota taksia, mene kaljalle. Niin kuin, what the fuck, mikä juttu tää oli? Tai sitten just tää, että vittu, mä kohta pistän sut kävelee ja rotat syö sulta pään. Mikä vittu juttu tää oli? No, okei, toisaalta tämmöset hieman koomiset heitot, niin no joo, ne on oikeastaan tämän leffan suola. Mä tykkään katsoa paljon B-elokuvia ja tää kyllä ehkä menee vähän silleen niin kuin sukeltaa sinne B-elokuvien rajapintaan. Tai no, ehkä varmaan syvemmällekin, mutta no, koska meikäläinen tosiaan dikkailee tätä leffaa tosi paljon, niin mun mielestä tämä on pelkkää bonusta. Tätä Roivasta esittää Stig Fransman, joka mun mielestä on ihan mielettömän hyvä pahis. Siis se on niinku, se on ilkeä, se on tosi semmonen bondmainen pahis ja vähän överi, tai no aika paljonkin överi, mutta jotenkin mä rakastan sitä. Se on just semmonen tyyppi, mitä rakastaa vihata. Mun mielestä hyvin rakennettu hahmo ja itse asiassa varmaan paras hahmo niin kuin tässä koko elokuvassa. Ja tässä niin kuin näkee, että tämä Stig Fransman kyllä niin kuin ottaa kaiken irti ja se nauttii tämän pahisroolin tekemisestä. Mutta mä vähän ihmettelen niin kuin sen motiiveja, esimerkiksi just, että minkä takia se haluaa eron Patrikista ja Tonista. Mikä tämä juttu on? Sen mä ymmärrän, että tässä on se Jani Volasen esittämä Henrik, joka on niin kuin kavaltanut sen, tai että se, että siinä ekassa kohtauksessa hommat menee vituiksi, tai itse asiassa ei se, että ne menee vituiksi, vaan mitä siellä tapahtuu, niin joku kusettaa Roivasta, ja Roivasta juo, että se, siellä takana on se Henrik, niin mä ymmärrän, että tämä Henrik pitää tappaa, mutta miksi Patrik ja Toni? Mä en niin kuin käsitä sitä, ja tässä leffassa ei oikeastaan kerrotakaan silleen. Ehkä se johtuu siitä, että se Toni on tosiaan vähän sellainen loose cannon ja siitä, että Patrik on tosiaan joskus aikaisemmin pannut tätä Roivaksen tyttöystävää, jota näyttelee ihana Katariina Kaitue. Ja itse asiassa tämä muuten Patrikin ja sitten tämän Roivaksen naisystävän, mä en nyt muista hänen hahmon nimeä, mutta tota niin, ehkä heidän tämä suhde myös on
tämmöinen pakollinen romanttinen sivujuoni, mikä on aika turha oikeastaan tämän leffan kannalta. Mä muistan, että mä oon aikaisemmin jotenkin kokenut, että miksi tää pitää olla tässä, mutta okei, nykyään mä ajattelen, että no se kuuluu tähän leffaan ja se kuuluu siihen, että niin kuin tähän kaavaan, totta kai tää pitää olla. Ja tässä on paljon muutakin semmoista pakollista tällaiseen elokuvaan, esimerkiksi just tämmönen suunnittelu, operaation suunnittelu montaasi, mikä on muuten tosi irrallinen tästä leffasta, siis se, että kun tässä on ollut se taka-ajo, ollaan saatu nyt niin kuin Tony Patrick ja sitten tämä Valto yhteen, eli tämä niin kuin leffan puolivälissä tuodaan niin kuin tavallaan yksi tyyppi sitten täydentämään tätä kolmikkoa, niin kuin tulee tämä taka-ajo, missä ne sitten loppujen lopuksi hyppää sieltä sillalta alas. Se ei ehkä ole siististunti olisi niin kuin amerikkalaisessa elokuvassa, mutta kun se on tehty suomalaisessa leffassa ja tälleen ensimmäistä kertaa ikään kuin, niin mun mielestä se on ihan hyvä. Siellä jätkät tippuu oikeasti korkealta. Sen jälkeen tämä Kari Hietalahden esittämä ahma tulee sitten hakemaan ne tyypit ja selittää siitä, että kuinka ne voi niin kuin näpäyttää roivasta, että miten sen rahat, miten ne pääsee niihin rahoihin käsiksi, mikä on muuten, tämä on muuten ihan vitun paska voiceover, sen niin kuin siis niin luonnoton, sen kuulee, että se ei ole todellakaan ollut siinä tilanteessa, vaan tämä on nauhoitettu jälkeenpäin. Anyway, sen jälkeen tulee tosiaan se montaasi, jossa nämä valmistelee sitä huijausta. Siellä piirrellään tauluun hirveitä kaavioita ja näin, ja sitten näytetään Santeri Kinnunen valkkaa aseita ja testaa kaikkea ja tämmöistä, ja haetaan jotain tyyppejä. Niin siis se tuntuu oikeasti jotenkin niin pakotetulta tai semmoiselta, että meillä täytyy olla tällainen. Meillä on pakko olla tällainen juttu. Itse asiassa se ei niin kuin oikeastaan olisi välttämättä edes kaivannut tuommoista montaasia tämä leffa. Tosin siis se on kummallinen, että tämän montaasin aikana tuodaan uusia tyyppejä tähän porukkaan. Ne rekrytoi jostain niin kuin tyyppejä. Itse asiassa joissa on muun muassa Matti Onnismaa, Eero Aho ja Janne Virtanen, tämmöisiä nimiä, jotka myöhemmin sitten niistä tuli isoja nimiä. Niin ne ottaa näitä mukaan, jotta ne pääsee sitten tekemään sen niiden huijauksen, millä ne sitten saa roivaksen rahat. Ja kun ne on huijannut tätä roivasta ja ne lähtee sitten sen jälkeen Lappiin, niin se on muuten siis... Se on jännä, että nämä tyypit myös katoaa. Niin kuin, siinä ei selitetä ollenkaan, että ketä nämä on. Ilmeisesti ne on jotain vanhoja frendejä. Miksi ne tulee tälle yhdelle keikalle mukaan? Tämä olisi ehkä vaatinut sen, että olisi pitänyt tulla semmoinen kohtaus, jossa tämä Samuel Edelmanin esittämä Patrick vaikka niin kuin vakuuttaa nämä tyypit, että te haluatte tulla mukaan, te saatte näin ja näin paljon rahaa, sen jälkeen katoatte. Ja... That's it. Mutta se, että miksi ne tyypit ei sitten ole niinku loppuun asti mukana, en tiedä. Ne vaan ilmestyy ja katoaa. Mutta itse asiassa pakko sanoa, että nuori Matti Onnismaa, se on ollut ehkä joku 3-5 siinä. Niin. Se on muuten aika vitun cool äijä kyllä tässä leffassa. Näiden jäbien matka sitten loppujen lopuksi päätyy Lappiin, josta ne löytää loppujen lopuksi sitten ne timantit, jotka oli heiltäkin kadoksissa. Se on muuten hauska kohtaus, kun tämä Samuli Edelman on palannut siis aikaisemmin leffassa takaisin Suomeen 2 vuotta näiden tapahtumien jälkeen, kun roivas yritti tapattaa ne menee etsiä niitä timanteja. Ja siis se on mun mielestä hyvin kuvaa niin kuin näitä hahmoja, etenkin tätä Tonia, Santeri Kinnusen hahmoa, kun se on silleen, että ei vittu, että ne pääkallot on hukkunut, niin kuin kadonnut täältä. Ja kun se on, mitä vittua, luuletko sä, että vittu ne pääkallot on täällä vielä 2 vuoden jälkeen? Piilotit sä vittu ne timantit sinne? Se on hauska. Joo, ja sitten kun ne löytää ne timantit, niin no tietenkin sitten roivas on saanut tietää, että hänen tyttärensä on myös siellä ja jonka nämä jäbät on niin kuin kaapannut. Tai itse asiassa se tytär on kyllä enemmän tai vähemmän kyllä niin kuin tullut suosiolla heidän matkaansa. Niin roivas tulee sitten Lappiin ja sit siitä alkaa tämä tiukka taka-ajo bussilla. Sekin on yllättävän lyhyt toimintakohtaus. Se tuntuu paljon pidemmältä silloin joskus aikoinaan, mutta nyt kun miettii, niin eihän siinä ole kuin mitään yksi semmoinen rantakirppu, mikä ajaa sen bussin perässä, minkä ne ampuu, ja sitten se helikopteri, jossa on roivas, ja sitten tämä Juha Veijosen esittämä tyyppi, joka on ihan psykopaatti, mikä on itse asiassa, siitäkin hahmosta mä tykkäsin, sitä olisi saanut olla tässä leffassa enemmän.
Sehän on semmoinen, siitä saa semmoisen kuvan, että se on tyyppi, joka nauttii satuttamisesta ja sen työnkuvaan kuuluukin tämmöinen niin kuin ihmisten hakkaaminen tai pistetään kaveria vähän ruotuun, jos se on tehnyt jotain pahaa. Niin tässä on hieno, kun se siellä helikopterissa lentää, niin se ampuu sillä kiväärillä sitä bussia ja sitten kun roivas on se, älä saatana ammu, että mun tytär on siellä, niin se vaan nauraa niin kuin tolleen psykopaattisesti ja ampuu vaan. Se on mun mielestä niin kuin ihan hauska ja jälleen kerran hyvin amerikkalainen ja vähän semmonen niin kuin, että onks tää nyt vähän liikaa, mut hei, tämmöseen elokuvaan ei todellakaan ole liikaa. Vaikka ehkä tänä päivänä katsottuna toi leffa ja se etenkin sen toiminta niin on hieman vanhentunutta tai silleen niin kuin ei ehkä aiheuta enää semmoista, wow, onpas upeeta, mutta kyllä se niin kuin meikäläiseen silloin aikoinaan niin teki todella, todella suuren vaikutuksen. Ja itse asiassa kyllä mä edelleen, kun katson, niin tässä on ihan hienoja juttuja. Esimerkiksi Lapissa, kun on nämä venäläiset ja niiden kanssa se diili leffan alkupuoliskolla, niin sitten kun siinä alkaa tapahtumaan, niin kyllä mun mielestä se on ihan siististi tehty, kun tämä Pekka Valkeajärven Marko siellä, Marso, saapuu sinne sisälle ja pistää sitten jengiä jatimatikilla Spas 12 pumppuhaulikolla sitten tappaa porukkaa, niin kyllä se on ihan siisti. Ja etenkin kun se alkaa polttaa sitä taloa ja sitten sieltä tulee se Toni kantaen puolitajutonta Patrikkiä, ampuu sen Markon sinne pihalle, niin kyllä sekin on niinku siisti kohtaus edelleen. Tätä kohtausta muuten me apinoitiin Rasvasen tiistaihin, tai siis ei apinoitu varsinaisesti, mutta siis vähän sama idea, mutta toisessa kontekstissa. Kannattaa muuten käydä tsekkaamassa, jos et ole nähneet Rasvaista tiistaita, mä pistän tuohon alapuolelle linkin. Tämän leffan heikkous on selkeästi tarinassa ja käsikirjoituksessa, mutta toisaalta vaakakupissa on sitten taas tämä niinku tekijäporukan tämmöinen innostus. Tästä näkee sen, että jokainen tyyppi on nauttinut tästä todella paljon, aivan vittu täysin rinnoin. Ja tässä porhalletaan mun mielestä just sopivan rivakasti sillä tavalla, että kun tässä leffassa tulee epäloogisuuksia, niin niitä ei jäädä pureskelemaan tai itse asiassa katsojalle ei edes anneta aikaa pohtia niitä, vaan joo, niin kuin tapahtumia vyörytetään eteenpäin, jolloin niin kuin ei edes kerkeä niin kuin ajattelemaan, vaan sanoo, että okei, fine, mennään eteenpäin. Tämä on siis siinä, sillä tavalla niin kuin hyvin viihdyttävä leffa. Ja mun mielestä tässä on jotain semmoista tietynlaista viehätystä, mikä ehkä tulee nimenomaan tekijöiden nuoruudesta ja siitä palosta, minkä takia mun mielestä niin kuin, siis on vitunmoinen sääli, että tämmöisiä leffoja ei tehty enempää Suomessa. Siis se, että kun Romanovin kiviä alettiin tekemään, olen tietoinen tästä, että niin kuin se valmiiksi tavallaan lytättiin. Kukaan ei uskonut siihen. Kaikki oli silleen, että ei Suomessa voi tehdä tämmöistä Hollywood actionia. Hei, fuck you, vittu. Että niin kuin lopettakaa. Se on ikävä asenne ollut, tälleen niin kuin ennakkoasenne. Ja sitten vielä se, että kun tämä elokuva tosiaan ei menestynyt hirveän hyvin tuolla elokuvateattereissa, niin no, sekin oli omiaan sitten niin kuin tappamaan tavallaan niin kuin tämmöisen orastavan suomalaisen Suomi Action -elokuva kulttuurin, mikä tietenkin onneksi 2000-luvulla sitten on tilanne muuttunut, mutta ei mun mielestä vielä, ei todellakaan niin kuin riittävästi. Tämän tyyppistä leffaa saisi mun mielestä tulla lisää. Ja mua nimenomaan harmittaa se, että tämmöistä elokuvaa ei tehty Ysärillä enempää, koska 2000-luvun toiminta-elokuva on tietenkin aivan eri asia kuin 90-luvun toiminta-elokuva. Ja mulla sydämessä on kyllä iso paikka just tämän tyyppiselle niin kuin Ysäri-actionille. Tähän loppuun vielä täytyy mainita tämän leffan musiikit, nimittäin ne on ihan helvetin hyvät. Ehkä joku voi sanoa, että on kyllä kornit musiikit, mutta mun mielestä ne sopii tähän leffaan aivan täydellisesti. Ja siis se tunnari, se on mun mielestä tosi hyvä se teemabiisi. Ja itse asiassa se, onko se Janne Komin Kultalintu-biisi, joka soi sitten lopputeksteissä, niin mun mielestä itse asiassa se kertsi on kyllä semmonen, mikä niinku iskee ainakin meikäläiseen. Mun mielestä niin kuin toimii oikein hyvin. Mut joo, olispa tämmöisiä leffoja tosiaan tehty enemmän silloin aikoinaan. Ja nimenomaan vähän niin kuin isommalla rahalla. Hei, kertokaa muuten mulle tuohon alapuolelle kaikkia suomalaisia toimintaleffoja, nimenomaan
Ysärin puoliväli, tai Ysäriltä ja ennen sitä. Mä haluan nähdä nimittäin paljon lisää. Juu, ja kertokaa myös, että mitä mieltä te olette Romanovin kivistä, niin tuohon alapuolelle jatketaan keskustelua siinä. Ja tosiaan nyt on tulossa näitä Aleksi Mäkelän leffoja sitten enemmänkin. Tässä pikkuhiljaa teen arvosteluja. Seuraavaksi Esa ja Vesa, Auringonlaskun ratsastajat, ja sitä odotellessa, niin käykää vaikka katsomassa meikäläisen Häjyt-arvostelu tuosta parin vuoden takaa. Joo, ja jos ette ole pistänyt vielä kanavaa tilaukseen, niin laittakaa nyt tai liittykää jäseneksi, niin se sitten jeesailee meikäläistä. Kiitoksia kaikille katsojille. Palataan jonkun muun aiheen parissa tuossa muutaman päivän kuluttua taas. Morjes!